erääseen paikkaan viidenteen kerrokseen kertomaan, että meillä on tämä ikkuna kiinni. Jos täällä on jonkun afrikkalaisen autossa ikkuna auki, niin moniko suomalainen menee kertomaan? No ei varmaan kovin moni. Et sanotaan, että siellä se perusvenäläinen on mukavaa väkeä ja sitten se on se... Joo, se on niin kyseisellä ei enää miliisiä, että sekin on poliisiksi vaihtunut. Mutta... Tiedätkö, mikä tilanne oli silloin, kun se vaihtui? Siitä sanottiin, että ennen oli kadulla musta mafia ja nyt on punainen. Löysit oman paikkasi. Ani, sinä et pelannut. Ei, mä auvan tällä kuvaajana. Voidaanko mä aloittaa, kello on kaikki kunnossa? Tuolla päässä taitavat jo pelata. Ainakin näytti, että pari peliä oli jo käynnistynyt. Mä olen hävinnyt hänelle. Oho. Iso paha Aleksi. Olen maudistunut voittamaakin, mutta hävinnyt viimeksi.